Se, että vapaaehtoistyö on mielekästä, niin siihen kuuluu ihan oleellisella tavalla vastuu. Se, että on kokemus siitä, että on oikeasti jostain vastuussa ja se työ on tärkeää ja oleellista, eikä vaan jotain semmoista ylimääräistä kivaa, mitä saa puuhastella. Tärkeän vapaaehtoistyön organisoiminen on niin iso homma, että sitä ei tehdä niin kuin töiden ohella silleen, että annetaan jonkun muunkin tehdä jotakin, vaan se lähtee ihan siitä, että pitäisi haastaa koko toimintamalli. Ihmisille on tosi tärkeää itse päästä ideoimaan, suunnittelemaan ja sitten tietysti myös toteuttamaan niitä meille kaikille yhteisesti tärkeitä juttuja. Siksi mä työntekijänä ajattelen, että meiltä vaaditaan semmoista ajattelutavan muutosta, eli että me työntekijät ei lähdettäisi liikaa ideoimaan tai toteuttamaan niitä juttuja, vaan tehtäisiin yhdessä seurakuntalaisten kanssa ne. Mä luulen, että nykyään ihmiset myös kaipaa ihan semmoista, että niinku henkilökohtaisesti pyydetään ja että hei, että nyt olisi tämmöinen tilaisuus, missä sä voisit ehkä tulla, että jos on vaikka joku erityistaito, niin kuin osaa soittaa jotakin soitinta hyvin, että sä voisit, että jos haluat, niin voit tulla niin kuin soittamaan mukaan messuun tai johonkin muuhun tapahtumaan, että annetaan niin kuin ihmisten omalle äänelle ja omille kasvoille tila siellä kirkossa. Seurakunnan vapaaehtoistyö on rikastuttanut mun elämää monella tapaa. Mä ajattelen, että seurakunnan vapaaehtoistyöllä on mahdollisuus täyttää monia tärkeitä tarpeita ihmisen elämässä. Ainakin kolme niistä tulee mieleen. Tarve osallisuuteen ja yhteisöllisyyteen, tarve kokea itsensä hyödylliseksi ja sitten vielä kolmantena, ainakin mulle henkilökohtaisesti tärkeä tarve, on myös tämä hengellinen tai henkinen sisältö, mitä kirkon vapaaehtoistyö tarjoaa. Se on hyvää vastapainoa ollut, kun oma työ on semmoinen, mikä vaatii tosi paljon keskittymistä ja on aika yksinäistä, kun se on tutkijan työtä. Niin ihan sitten se, että saa niinku viikoittain jotain niinku ihan konkreettista toimintaa ja tekemistä.